melkein kilometri, tai sinne onkin kilometri sitä matkaa, mitä me nyt on ajatellut mennä. Mutta sinne on mennyt myös moottorikelkka, että jos meille tulee jotakin tarpeita syystä tai toisesta, että täytyy tuoda sieltä porukkaa pois, ei jaksa mennä tai loukkaantuu tai jotakin, niin semmonen löytyy. Ja koko tuohon meidän matkan varrelle tavallaan saadaan kyllä apua, jos tarvitaan. Meillä on jonkinlaisia pieniä ensiapuvälineitä mukana. Mulla on laukussa ja sillä kelkassa on myös. Ja mä oon tässä oikeastaan tämän joukkueen veturina ja lähden myös menemään edeltä tuonne. Alussa tuossa on vähän semmoista risukkoa, mutta eiköhän me siitä sovita. Niissä kengissä on ainakin näissä valakkeissa niin numero vaikka, niin kattokaa mikä numero se on. Niin sattuu samat, niin ei tarvii laittaa siteitä uudestaan. En osaa avata. Eli vetämällä, puristamalla ja vetämällä, tää on harmaata nappia, puristamalla ja vetämällä toisella kädellä tuolta. Tuota kun puristaa, niin täältä toisella kädellä. Nuoriso ei kerkeä paistaa makkaraa, kun ne on kaikki Facebookissa. Ei Snapchatissa. Eikö Snapchatissa? Katsotaan miten iso se on. Eikö se? Lasken näitä juomia.